Miltä se nyt tuntuu sipulia pilkota? Ihan mukavaa. Tuleeko siihen äänikin? Tulee tää videopätkä. Ai ihan mukavaa. Kun kantarelli kastiketta on tekemässä. Niin. Ja sen kanssa tulee? Sen kanssa tulee savustettua taimenta, järvitaimenta ja sitten perunoita ja sienisalaattia. Ja rumpsutuskurkkuja. Ja rumputuskurkkuja. Niin. Selvä. Ja tää on kaikki pelkkää semmoista kansallisruokaa. Kyllä. Se on hienoa. Joo. Siis monet herratkin olisi tästä kateellisia tästä. Niin. Sen lisäksi vielä maistuisi varmaan se ruoka. Ja ihan varsin. Joo. Niin.